Sawadee-kaaptu. Sainpas teidät kiinni. En osaa puhua suomea ollenkaan. Sawadeetu. Hetkinen. Tässä videossa puhutaan vain suomea. Ja kiusallista. Mutta tuntuu todella oudolta puhua suomea näin ääneen. Katsotaan, mitä tästä tulee. Oon tässä just lähes lounaalle vanhaa kunnon True Digital Park ostoskeskukseen. Tänään on sunnuntai. Huomenna olisi normaalisti koulua, mutta täällä on vapaa päivä, Chakri Day. Juhlitaan nykyisen kuningassuun valtakautta. Joo, ei oikein vielä idea, mikä tän videon aihe on, mutta vähän mietin tossa, että tuli just 6 kuukautta täyteen tää Bangkokissa, niin vois tehdä jonkunlaisen recapin, että miten hommat on mennyt, mitä tästä eteenpäin. Mut nyt mä lähden safkaamaan. Katsotaan, jos maksan kuvata tänään vielä lisää vai miten tää homma menee. Hei hei! Yksi mun lemppari rafloista. Remontis. Kuukauden. Fuck. Tää viikko on mennyt vähän toipilaan. Onnistuin kaatumaan tuolla vessassa. Katsotaan. En näkeeks tästä jälkeen kovin hyvin nyt. Toi Skraido on aika paljon pahemman näköinen, mutta mä luulen, että toi tulee vielä muuttumaan aika mustaksi. Mustelma. Joo, ei oo paljon pystynyt tekemään tässä mitään, kun selkä on sen verran kipeä ollut. Kaaduin tohon kynnyksen päälle tossa keskiviikko torstaisin yön. Voin kertoa, että sattui hieman. Hyvät säkä, että ei pää kolahtanut mihinkään. Ollaan vielä hengissä. Tää on taas yksi muistutus siitä, että milloin tahansa voi tapahtua mitä tahansa. Että kannattaa tehdä elämässä niitä asioita, mitä haluaa tehdä. Silloin kun niitä haluaa, eikä suunnitella liian kauas. Täällä on tosiaan thaimaalaisten uusi vuosi. Songkran. On tos, ei vielä ensi viikolla, vaan viikon päästä maanantai. Se on sellainen juhla, missä heitellään vettä toisten niskaan. Ehkä vedetään vähän jotain päihteitäkin. Mut sitä varten pitäis käydä ostamassa vedenpitävä joku pussukka puhelimelle ja käteiselle ja tällä. Sitten suojalasit, ettei lennä vettä silmään. Ja lisäksi pitäisi tietysti hommaa joku kunnon bilepaita, Hawaii-paita. Joten tänään kun mä lähden syömään päivällistä, niin vois yrittää saman löytää. Tässä on lähellä Udom Suki, se on sellainen hyvä mesta, missä pystyisi syömään päivällistä, mahdollisesti löytämään näitä tavaroita. Mitäs muuta? No joo, vois yrittää tässä kuvailla. Tulee tylsä video, jos on aina tää huoneessa vaan. Tässä kuvailis vaikka tuossa ulkona. Myöhemmin vähän lisää vielä. Tukka hyvin. Jengi ei vastannut mun kyselyä, että onks hyvä tää uusi letti vai ei, mutta täällä mennään. Tässä just matkalla, safkalla. Kello on 5. Tää käy tossa 7 vielä rikkos. Tonnin seteli. Ikinä ei voi olla liikaa. Udom Suk Station.
Chausoi. Erittäin hyvä. Se on itse muuten. Tults kaapassa käyttöön. Katso taas mitä täältä löytyy. Aloitetaan herkuista. Oi, mikä tuoksu. Mitäs tässä sanot? Kaitii. Okei. Sain yhden ekstraakin. Voin kertoa, että tuoksua. No maistellaan suoraan tässä, kun tää... Taivaallista. Oi. Okei, jatketaan video. Seuraavaksi. Laasin pasko. Suojalasit. Kokeillaan nääkin nyt. Tämä kokeilin jo aikaisemmin, mutta... Oi, jopa. Kohtuu vauhdikas. Vittu, meikä tulee näyttää hyvältä. Okei, seuraava. Paidan pasko. Hawaii-paita. Tää oli 170. Paita 170. Lasit 20. Mä sanoisin, että aika seksikäs. Valmiina actioni. Joo, siinä ne ostokset olikin jo. Täytyy kyllä myöntää, että tää video on varmaan tässä oikeastaan. Jatketaan seuraavassa videossa sit se recap, mistä puhuin. Puolen vuoden recap. Se on vähän liikaa pyydetty jengiltä nykyään videot on lähemmäs 10 minuuttia, niin en mä itekään jaksa katsoa niin paljon näitä. Tuliko aika hauska puhua suomea välillä. Tykätkää ja kommentoikaa, jos pitää tehdä uudestaan vielä samanlainen, mutta se on morot nyt.